soittamaan, Reino? Mennään makkaraa hakemaan sit. Niin, eikö sä makkaraa ota vähän? Häh? No makkaraa ottamaan. Mä en enää ottaa makkaraa mennä. Tuu soittamaan ensin vähän. Tuu. Soita vähän, niin haetaan makkaraa. Tuu. Soittamaan. Tuu nyt. Tuu nyt, Reino, tuu. Tuu soittamaan vähän. Juu, soita vähän. Soita vähän. Äiti sieltä tulee. Äiti haki postia. Noin, nyt soita siitä. Hyvä, hyvä Reino. No nyt mennään hakemaan makkaraa. Tuu.